Remo täällä ja tässä videossa jatketaan NHL 18 maajoukkuesarjaa. Mä oon siis kasannut jälleen parhaimman mahdollisen maajoukkueen, minkä tietyn maan kansalaista saa NHL 18 Hockey Ultimate tiimissä niillä peruskorteilla, mitä siinä pelissä on tällä kyseisellä hetkellä, joka on 6. lokakuuta 2017. Siksi miksi mä sanon tällä hetkellä on, että Mark Streittiähän ei ole Hutissa tällä hetkellä käytettävissä, koska se on merkitty vapaisiin pelaajiin oletuskokoonpanoissa, mutta sillähän on NHL-diili, joten toisin sanoen on mahdollista, että se päivitetään NHL:ään jossain vaiheessa tämän kuluvan vuoden aikana, mutta tällä hetkellä se ei ole käytettävissä. Mutta saatiin sentään lohtua tähän Sveitsin pelaajavajeeseen siten, että ykkössentteri tähän joukkueeseen tuli Huttiin vasta ihan vähän aikaa sitten sisältöpäivityksessä, ja kaikki varmaan arvoivat, että kenestä ykkösvarauksesta tässä on kyse. Mutta siis, käydäänpä katsomassa, miltä näyttää Sveitsin paras mahdollinen maajoukkue tällä hetkellä Hutissa. Alkoipa sataa kunnolla, en tiedä kuuluuko, mutta ykkösketjussa Sven Bärtsi, Nico Hischier, Nido Niederreiter, kakkosessa Damian Brunner, Sven Andrighetto, Kevin Fiala, Dennis Malkin, Anders Ambyl, Timo Meijer, Petter Guggisberg, Cody Almond, Reto Suri. Kuten huomataan, hyökkäyksessä on jopa 1, 2, 3, 4, 5, 6 kultapelaajaa NHL:stä. Sveitsin pelaajamateriaali on parantunut viime vuosina huomattavasti siitä, mitä se oli vielä esimerkiksi 10 vuotta sitten. Tämä edistys on ollut huimaa. Ja ihan siinä niin kuin tämän edistyksen kulminaationa Nico Hischier, tuore NHL:n ykkösvaraus, joka on itse asiassa ainoa pronssikortti, mitä tässä koko maajoukkuesarjassa tullaan näkemään. Tämä on ainakin tämänhetkisillä tiedolla. Tietysti täällä on Damian Brunner, joka on pelannut NHL:ssä siihen vielä päälle. Ja sitten on tämmönen Cody Almond, mikä kanssa piti olla vähän tarkka, että tän sai tähän tiimiin, koska kotimaaksi on merkitty Kanada sinne, mutta maajoukkuetasolla edustaa siis Sveitsiä. Tuttuja NHL:n kunnon kikkajätkiä. Tää on itse asiassa yllättävän niin kuin taitotasollisesti kovatasoinen joukkue. Esimerkiksi täällä on kaikki synergiat niin kuin päällä. FS, FS, FS löytyy. Sitten hyvin löytyy sitten RS-synergiaa täältä monilta pelaajilta. Katsotaan nämä synergiat, mitä on käytössä. Eli ensinnäkin rakettiluistin, mikä on tosi hyvä, plus 2 nopeuteen. Sitten täältä löytyy FS, BM, läpiajomestari. Siis nämä synergiat, mitä tällä joukkueelle on päällä, niin nämä on ikään kuin just semmosia taitotasoa kuvastavia synergioita. Ja sitten tälle saa jopa joukkuesynergian päälle kultavalmentajalla. Silkin pehmeän, kun mä laitan 7-7 kokonaisuudella Tobias Stepanin, joka on myös pelannut NHL:ssä itse asiassa. Jonas Hiller on siis ykkösmaalivahti ylivoimaisesti. Ja Stepanilla on tämä S myös siellä toisena synergiana, niin oho. Tälle ihan oikeasti saa joukkuesynergian päälle tällä Sveitsin maajoukkueessa. Synergioiden muodossa niin todella hyvä joukkue. Niin. Suurin osa tästä joukkueesta on vähän niin kuin Sveitsin maajoukkueen vakiokalustoa, että kokonaisuudet on vähän niin kuin ne pitäisikin olla, jopa näiden hopeapelaajienkin muodossa. Ambyl on vakiojätkä Sveitsin maajoukkueessa. Suuri yleensä, Almond ei nyt niinkään, Guggisberg on vähän siitä kummallinen, että ei paljon maajoukkuepelejä loppujen lopuksi, ainakaan MM-tasolla sun muuta Guggisbergille ole tullut, vaikka ikää on jo herralla se 32. Mutta jostain syystä keikkuu joka vuosi Sveitsin liigan pelaajakokonaisuuksissa niin kuin ihan siellä kärkipäässä näiden sveitsiläisten osalta myöskin tänäkin vuonna. Pakistossa on myöskin näitä kultakortteja nyt sitten, ja olisi vielä yksi lisää, jos Raittikin olisi täällä. Lukas Biisa ja Roman Josi, joukkueen ylivoimaisesti paras pelaaja, 86 kokonaisuudella Hutissa siis. Yannick Weber, Mirko Müller, Rafael Diaz ja Göran Bezina. Itse asiassa näillä kaikilla on NHL-kokemusta, myös Göran Bezinalta. Näiden ketjujen laatimisessa mä oon käyttänyt kokonaisuuksia ja kätisyyksiä ja sitten hyökkäillä myös aloituksia sen hyväksi. Eli Nico Hischier joukkueen paras aloittaja 7-6. Sitten kakkosketjussa Sven Andrighetto 7-2 aloitukset. Kolmosketjussa Anders Ambyl 7-3 aloitukset. Ja nelosketjussa Cody Almond 7-3 aloitukset. Eli ei ne nyt niin kauhean hyviä ole ne aloittajat, mutta se tilannehan oli paljon heikompi ennen kuin Hischier tuli Huttiin, kun silloinhan Kevin Fiala olisi ollut ykkössentteri sen 65 aloituksella, mikä ei nyt olisi höllinyt kyllä yhtään. Kuten katsotaan kokonaisuuksien muodossa, niin tämä menee niin kuin aivan loistavasti tasapainottaen kaikilla pelipaikoilla, kun kakkosmaalivahti on 7-7, huonommat hyökkäät on 7-7,
ja huonoin pakki on 7-7. Elikäs ihan hyvin meni silleen. Katsotaan nopeasti nämä YV- ja AV-kentälle, sitten kerrotaan, että ketkä olisivat tämän joukkueen 13 hyökkääjä, 7 pakki ja 3 maalivahti, jos semmoisia tähän joukkueeseen voisi laittaa. Pitää vähän antaa näitä merkintöjä myös, näitä kunniamainintoja sitten niille, jotka ei tähän joukkueeseen päässyt, ihan noiden diojekin muodossa, mitä nyt näkyy toivottavasti ruudulla. Tasoisen Stepanin kanssa 7-7 kokonaisuudella olisi ollut Reto Berra. Mä alustavasti olisin valinnut tänä, mutta synergiasyistä mä otin Stepanin, koska sillä oli se S siellä, ja sen avulla sai sen joukkuesynergiaankin päälle tässä joukkueessa. Tän joukkueen 7-pakki kokonaisuuden muodossa olisi ollut Iliot Antonietti, jota nyt tällä hetkellä ei nähtävästi ole myynnissä, mutta hän olisi ollut myös 7-7, mutta se oli raitti, ja Dias oli 7-8 raittina, jotenka se meni nyt herran yli tässä kohtaa. Ja joukkueen 13 hyökkääjä olisi ollut sitten Andrei Bykov, joka itse asiassa on, arvatteko kenen, legendaarisen neuvostopelaajan ja valmentajan poika. Maajoukkuetasolla edustaa kuitenkin Sveitsiä. Jos sitten katsotaan Sveitsin maajoukkuetta HUTin ulkopuolella oletuskokoonpanon näkökulmasta, niin parhaiden pelaajien luettelo olisi näyttänyt tämmöseltä. Eli kun katsotaan top 6 pakkeja, niin kyllä vain sinne olisi änkenyt se Mark Streit kolmanneksi parhaaksi pakiksi. Muut olivatkin jo siellä ja järjestyksessään ihan kuin Jörn Vesina oli sitten 7. paras. Maalivahdeissa Niklas Schlegel Zürich Lionsista olisi ollut toiseksi paras maalivahti, mutta hänellä ei ollut pelaajakuvaa, niin hän ei ollut HUTissakaan. Kuten todettua, noiden hyökkäjien pelipaikkojen vaihteluiden vuoksi on vähän vaikea sanoa, että mitkä kaikki siellä oikein pelaisi milläkin pelipaikoilla sitten ja ketkä oikein lopulta pääsisi siihen joukkueeseen. Ja ketkä ei, niin voidaan katsoa nämä ketjutkin myös täältä. Eli 7-4 meni se raja ja kaikki 7-4 on käytössä. Eli kuten huomataan, täällä tuli yksi pelaaja vaihdos ja se oli Roman Vick olisi ollut sitten täällä. Kuten huomataan, syyhän tähän oli se, että hyökkäystietoisuus on aivan käsittämätön 85 Euroopan liigan pelaajalle. HUTissa on täys ollut 82, koska kaikilla hopeapelaajille läntättiin -3 automaattisesti. Jos katsotaan vielä pakistot, niin ne sitten tietysti näyttänyt täällä sieltä. Hypätään sitten komppiin tällä tiimillä. Mulla on vielä yksi peli sijoitukseen, jotenka mä olettaisin, että täältä nyt ei mitään semmoista hullua äijää tulisi kuitenkaan vastaan, mutta silti tällä tiimillä pelaaminen näitä ihan niin sanottuja perusjengejä vastaankin on melko haastavaa. 86, 84, 82 sopivasti. Penguins, Benji Boy 18 tulee sieltä vastaan. Ja kuten huomataan, jos katsotaan noita HUTin ulkopuolisia kokonaisuuksia sille parhaalle mahdolliselle maajoukkueelle, missä se streitti on siellä, niin sillehän puolustus on huomattavasti parempi, koska siinä vaikuttaa vähän eri statsit. Vastustajalla on perus All-Star-tiimi siellä. Aha, sieltä tulee läpisyöttö jo sille. Mutta Hiller ottaa raitin hanskalla. Katsotaan, miten se raitin hanska toimii tässä matsissa oikein. Onks ykkösketju taas jäällä? Joo, se koittaa tulla päälle. Tässä pitäisi hyödyntää tää paikka. Hischier siinä keskustassa oli vapaana. Oi, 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 oi. Jalkaohjauksella. Aikamoinen PM heti avausmaali siitä ekassa erässä. Tähän näyttää aika realistiselta tällä hetkellä. Jalasta kimpos sisään. Maali edusruuhkassa. Niko Hischier siellä. Josi Dias syöttä. Yks tähän 1-0 maali. Tää on tämmöstä... Tää on just semmonen maali kuin tämmöseltä grindaja-pelaajalta kuin Hischier voi odottaa. Eiks näin? Sieltä läpisyöttö. Ambyl. Oi, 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 2-0, Andre Sambyl vaan tulee, saa sinne vaan painua alakulmaan. Oi, että sentä. Ja Bertschi heti seuraavasta tilanteesta, siinä on Hischier keskustassa. Siis pelaaminen tällä tiimillä on tuntunut siis tähän mennessä paremmalta melkeinpä kuin jollain mun perustiimillä. Siis nää jätkäthän niinku, en tiedä, tuntuu yllättävän nopeeta tällä hetkellä. Mitäs kummaa tää, kattokaa nyt tätä Hischieria, polkee Letangilta karkuun. Ei siis tässä ei mitään järkeä. Sinne maali etuun. Oi, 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 ja 3-0 on peli. Yhtäkkiä sieltä iskee toisen maalinsa. 18-vuotias Niko Hischier. Ja vastustaja lopetti pelaamisen. Nonniin, se vaihtoi maaliin Mörin sen Holtmin tilalle ja sitten lopetti pelaamisen. Mielenkiintoista. No niin, nyt se tuli takas. No.
Mitä tuossa tapahtui? Ei voi olla totta. Oliko toi synkro? Siis niinku rippemoti tähän NRiin. Ihan oikeesti. Ja totta kai siitä tulee sitten loukkaantumismerkintä siitä matsista, vaikka tota, siitä ei mitään muuta tilastointeja sitten jäänytkään. Suomi tube kaatuu. Mikä on tämä vastustaja tällä hetkellä, joka tuli täältä mulle vastaan? Ihan oikeesti. Okay, Hiller. Niin, tää oli rebound taktiikka maali, eiks niin? Joo, se oli semmonen pikatasoitus siitä, niin. Ja just kun mä haukuin sitä Biisaa, niin sen jälkeen se on heti hyökkäävänä pakkina nousemassa sinne maaliin, josta ne tekee maalin. Ja 2-0, Andres Ambyl tekee taas. Oikeesti huomaatteko te, Andres Ambylillä on pelaajamallinnus tällä hetkellä. Kattokaa nyt sitä. Aivan uskomatonta. On! Miten? Miten ne on pystynyt tähän? Onko ne oikeesti raidannut Sveitsiin EA:n toimistolle näitä pelaajia? Ei näitä ole aikaisemmin. Mä ikinä en nähnyt näitä millään muilla kuin jollain huippulupauksilla ja NHL-pelaajilla. Dias kiekkoon. Tuleeko päälle? Tuli päälle, mutta... Kato, Dias josi pakkipari siellä hyökkäyksen kärjessä. Tää on kyllä aika huimaa. Vielä pystyy, vielä pääsee Niederreiter, Hishiei. Sieltä niin Ambyl ja oi että siellä ollaan maalin kulmalla Niederreiter, millään se ei mene. Ja sitten se hylätään. Sieltä niin Kevin Fiala. Aivan loistava syöttö maali eteen. 3-1. Sven Andri Ghetto maalintekijänä. Siis tää hyökkäyspeli vaan jotenkin toimii tällä tiimillä kuin rasvat. Siis no en voi väittää, että vastustajien taso nyt olisi ollut mitään päätä huimaavaa, mutta kuitenkin. Höllii pelaa sveitsiläiselle. Viimeinen minuutti. Ykkösketju. Aika lailla täydellä energialla vielä kerran jäällä. No ei se kyllä kauhean hyvin mennyt, koska pääsi läpi ja sitten tulee rangaistuslaukaus. Jahas. Eikä onnistu. Kyllä pystyy. Nämä on kaikki leftiä tässä ketjussa, niin sinällänsä vähän... Inhottavaa, mutta voikinpa kuitenkin. Joo, nyt tää video kyllä päättyy tähän, elikkä tämmöset loppustatsit ja tämmönen tiimi. Aika tota, masentavat fiilikset on matsin jälkeen, joka josta ei tuloksia kirjattu, mutta muuten niin ihan jees.